harjoittelua, ei muuta. Kuiva treeniä, jäätreeniä ja ruokailua ja lepoa. Siinä kaikki, ettei paljon palavereja pidellä ja muuta. Treeneissä nähdään pelaajia ja muuten ollaan vähän niin kuin omissa oloissa. No ei oo, ei oo. Katsotaan sitten, kun keskiviikkona asiat lopullisesti selviää, että mikä meidän tilanne niiden suhteen on. Niin muutama päivä vielä venttaillaan. No joo, se on aika mielenkiintoinen yhtälö kaiken kaikkiaan, että hyvä lähtökohta varmaan se, että varapelaaja voi nimetä kautta ottaa mukaan nimenomaan tuon koronan takia, mutta nyt tässä on vähän asiat muuttunut, että käynyt ilmi, että varapelaaja voi vaihtaa, jos joku loukkaantuukin, että semmoista ei ole koskaan missään arvokisoissa olisi ollut, että 27 kenttäpelaajaa ja 4 maalivahtia voi olla mukana nimettynä. Ja sitten jos jollekin tulee vähän joku pipi, niin se voi vaihtaa. Sitten voi vaihtaa vielä takaisinkin kaiken lisäksi. Erikoinen juttu. Koronan, kannattaa sen ymmärtääkin, jos korona tulee, niin voidaan vaihtaa pelaaja. Mutta jos tulee joku vamma, niin ennen ei ole voinut, mutta nyt näköjään voi. Ja tietenkin tässä on ehkä etua jollekin semmoiselle maalle, joka pystyy ottamaan kaikki 6 ekstra pelaajaa sinne. Kellään ei ole mitään sanomista siihen, mutta eihän me voida semmoista tehdä, että ja viedä pelaajia tuonne tuommoista porukkaa. Mutta katsotaan nyt, miten me toimitaan sen suhteen, että lähteekö joku mukaan vai jääkö sitten tänne kotimaahan niitä varapelaajia, mikä se tilanne tulee olenkaan. Sitä vielä tässä pähkäillään ja mietitään, mikä on viisainta niin kuin joukkueen ja myös niin kuin yksittäisen pelaajan kannalta, että mutta se on selvää, että me voida sinne viedä semmoisia pelaajia otteleen mahdollista jonkun loukkaantumista tai koronaa, jotka sitten jotenkin joukkueet pelaa siihen aikaan täällä. Eli ei me voida ottaa Ruotsista eikä Suomesta pelaajia tai liigasta pelaavia pelaajia, vaan sitten aina kyseeseen tulee KHL-pelaajat ja Sveitsissä pelaavat, jos sitten päädytään joku sinne mukaan tai jotain pelaajia mukaan viemään. Että tämä ei ole ihan simppeli homma näin niin kuin tämmöisen länsimaisen ajattelun mukaan, että tässä pitää kuitenkin pelaajienkin hyvinvointia ajatella ja eikä pelkästään niin sitä omaa joukkuetta, vaikka maajoukkueesta kyse onkin. Mutta eiköhän sekin selviä tässä 2-3 päivän sisään.